Terve! Mitä sä siinä teet? Arvaa! Sinä turpa kiinni nyt! Sä kyllä näytät vähän nauttivan siitä. Mitäs sä nyt oikein höpsit, rakas? Maarit Salin on vanha juoppo. Joku roti sentä. Ja nyt turpo kiinni. Et sä missään työnhaussa ollut. Sä tapasit kuitenkin Ossin. Enkö oo oikeassa? Mitä? Häh? Entäs putket? Putket? Niin tosiaan ne putket. Mitenköhän ne Jaa, mutta tässähän meillä onkin... Seksi Seppo. Miten on, Seppo? Onko tähän taloyhtiöön odotettavissa... Homoja. Ehkäpä. Jos ei sitten joku älykääpiö taas laita paskaa pönttöön. Seppo. Kyllä sä oot melkoinen sonne. Joo, mutta tämän taloyhtiö... Musta mies! ...on kunnossa ja vesi virtaa vapaasti molempiin suuntiin. Ai Seppo, kyllä säkin vielä sen oma löydät. On se tämän päivän ei paljon innosta. Se oli kauhean kalliskin. 30 €. Mutta mä oon nyt tullut siihen vaiheeseen elämässä, että meidän täytyy hypätä sillalta alas. No niin. Ah,